aluetta. Suurhyökkäyksen aikana. Kyllä näkyy, että on TV kyllä pölyinen. Voi hyvää päivää. 20. päivä maanantai. Valko-Venäjän vapauttaminen olisi käytännössä mahdotonta heidän mukaansa. Ja näiden taistelijoiden tavoitteena tietysti ensiksi suojata Ukra. Ukra. Mikä on Ukra? Mikä on Ukra? Voisiko joku kertoa, mikä on Ukra? Ukraina. Täs. Ukra. Ei semmoista maata olevas kuin Ukra. Hemmetti, tuo kuulosti niin hölmöltä, kun vaihdot kanavaa käsken lauseen. Ukra. Huhtinen, se on niin vitun hensa hups. Salatut elämät, kello 16. Ja reikä reikä. No se tuli jo se sana, saatana, sen soikoon. Pitääkö vielä jankuttaa samaa sanaa? Kaksi kertaa saakeli sama asia. Ukra. Mikä on Ukra? Hemmetti. Tästä tulee hauska video, kun toinen sanoo Ukra. Ei ole. Kato vaikka itse pas. No niin pölyne, siellä on joku tommonen. Puumalla satama pas. Hyi. Etkä laita mitään Ukraa sieltä soimaan. Ukra. Eli tommonen jyrkkä pas. Pitäis olla Ukraina, ei Ukra. Siitä on katsottu jo kaikkea kertaa. Blue White Eagle. Onhan mitä lehen kattonut, mut katsottu, kuvannut, mut kuvataan tää nyt uudestaan. Juuri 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 juuri. Jot. Jot, jot. Riitta Uosukainen pas. Siinä on joku hemmeti Iivo Niskaneks tuon. Niilo Moilanen. Aha. No eihän se pärjää koskaan missä. Tyhmä lehti, torstain lehti. Tuu. Saipa. Yksi minä ihmeistä. Kalpamaali. Vastustajan verkko soi. Niinistö pääs. Siinä on saippa, pas. Muka maailmatti. Huhtamaa, tossa näyttää oleva. Pas. Tämmösiä, tästä tulee lehtikatsaus kakkonen. Isi. Näyttää tulevan, juu, kyllä isi. Siinä on kaupungin talo. Siinä on tuo lintumies, tuo baari tossa. Ja siinä on meidän Sanna Marin. Ja Krista Kiuru ja ketä kaikkea tää nyt onko. Pekka Saukkonen ja... Ei meillä piisi. Meni jo. Älä viisastele. Mie viisastelin jo.
Siinä on Ville Ahosen joku tommonen hölmömies. Tiu. Mm-hmm.